Hei podei taas. Mä tuun tekemään jatkovideota. Voi pyllyn pylly, kun sitä edellisestä jäi hirveän tärkeän olennainen asia sanomatta. Tää olisi ollut varmaan semmonen selkein esimerkki siitä naisvoimasta, siitä naisen seksuaalienergian voimasta, miten uskomaton se on. Sitten sen verran olennainen asia jäi pois, että mun pitää tulla tekemään ihan oma video sitten erikseen jatkoksi tähän. Ja sitä naisen seksuaalinen energian, eli elämän energian arvosta ja voimasta. Että kun nainen ennen kaikkea se voima on siellä energiana, naisen energiassa. Että se nainen sen energiansa kautta muuttaa maailmaa. Hallitsee on ehkä väärä sana, koska tarkoitushan ei se naisen voimallinen energia ole luotu hallitsemaan esimerkiksi, että vaikka silleen miehen yläpuolelle, se ei ole siis tämmöisestä hallitsemisesta. Mutta se, että miten se nainen sillä energiallaan, voimallisella energiallaan vaikuttaa esimerkiksi siihen mieheen. Niin nämä kyvyt, mitä avautuu, nämä luonnolliset kyvyt, mitä ihmisillä pitäisi olla, energeettiset kyvyt, telepaattiset kyvyt, nämä tämmöiset, tämän kaltaiset. Ja se, että se tulee oikeasti valon puolelta. Mä en puhu näistä kyvyistä, joita ihmisillä on täällä valomatriksin sisällä ja ne tottelee mielenmaailmaa, eli varjopuolelta. Ei nämä kyvyt, vaan ne oikeasti voimalliset. Ukkosen aiheuttamiset ja tulenräiskymiset ja mitä kaikkea jänskiä juttuja mä nyt on täällä aina välillä niitä esimerkkejä antanut. Niin mies ei kykene ylläpitämään näitä kykyjään ilman, että se arvostaa naista ja se tietää, miten naista kohdellaan. Että siis, että kaikki nämä esimerkit, mitä mä oon antanut, kun Eksähän tässä on toiminut miespuolen esimerkkinä siitä, että mitä tähteläisille alkaa avautumaan ja kykyjä ja ominaisuuksia, niin Eksä on siis ollut tässä nimenomaan se, jonka kautta mä oon tätä miesten puolta saanut sitten seurata. Niin hän ei siis todellakaan pysty ylläpitämään niitä kykyjä, jos hän ei kykene arvostamaan minua, naista, tarkoittaa ylipäänsä naista luomakunnan porttina, lähteenä siis, kun nainen on se portti. Niin että jos se mies yksinkertaisesti kykene arvostamaan sitä naista niin kuin kuuluu, niin ei miehellä ole näitä voimia ja kykyjä olemassakaan. Ne viiää mieheltä pois, ne häipyy. Että ei Eksä ole kertaakaan kukoistanut niissä omissa voimissaan, kun hänellä on ollut tuo ikävä energia, jossa hän aliarvioi minua jollakin tavalla, ei löyä sitä arvostusta minua kohtaan. Että hänellä on ollut tosi kova paikka tämä, että kun yritetään sieltä varjoista lähteä sinne valon suuntaan, niin hänelle on ollut tosi kova paikka löytää minun arvo, minun kunnioittaminen, kaikki tämmöinen, kun siellä hänen varjomaailmassaan minähän on aina ollut syypää kaikkeen. Mä oon se jäteämpäri, mä oon syypää kaikkeen hänen ikäviin mielentiloihin. Jos hänelle tapahtuu ikävää, se on minun vika ja niin edelleen. Eli kun hän on niin voimakkaasti, silloin kun me ollaan suhteessa oltu, niin hän on niin voimakkaasti elänyt siinä, että mä oon arvoton. Ja mä oon vaan hyötyväline miehelle. Ja sitten sen eron jälkeenkin, että miten tiukasti hänessä on näkynyt se, että hän ei esimerkiksi pysty tuntemaan vaikka empatiaa mua kohtaan. Että hän ei pysty tunteen silloinkin, kun mulla on ollut niitä vaikeita oloja, kun tässä on tosissaan ollut, kun itsellä on sitä voimallista avautumista tapahtunut, niin välillä on ollut todella rankkoja jaksoja ja väsyneitä ja kipeitä ja kaikkea tällaista, niin sitten hän ei oikein pysty tuntemaan empatiaa mua kohti. Että hänellä on tosi tiukasti siellä pysyy se varjoinen osuus, joka ei arvosta minua. Niin joka tapauksessa tämä myös näkyy sillä tavalla, että hän ei pysty miehenä kukoistamaan eikä omaamaan näitä ihmeellisiä kykyjä, jos hän ei sitä arvostusta ja kunnioitusta löyä. Ja se tarkoittaa yleisesti ottaen naisia kohtaan. Se on aivan sama, kuka se nainen on. Sinä mies et voi aliarvioida ja painaa alas ja jotenkin pitää naista huonompana sukupuolena tai mitään tämmöistä. Et jos mies aikoo niitä todellisia tähteelliskykyjä esimerkiksi ylläpitää, niin siihen tarvitaan se, että se nainen on se sun kukoistuksesi lähde.
kohtele häntä sen mukaan. Niin tätä tämmöistä vaihtelua Exen kanssa on tosissaan tässä matkan aikana ollut, että kun hän on välillä käynyt niissä voimallisissa, niin hän on silloin eri mies, mutta sitten kun tulee se varjoinen, ja hän ei pysty, niin kuin, siksi mä oon sanonut, että hän vaikuttaa todella niin kuin, toivottomalta tapaukselta, että aina kun tulee ne varjoisemmat olot, niin ajanjaksot, niin hän ei niin kuin, kykene ollenkaan taistelemaan niitä vastaan, vaan hän aina vaipuu sinne varjoihin, ja silloin hänestä tulee tyyliin hirviö, joka on siis niin järkyttävää itselle, kun mä aina saan kärsiä ne seuraukset siitä, että hänestä tulee hirviö niissä varjoisissa oloissa. Mutta sitten kun on se kukoistusaika, silloin kaikki on taas ihanaa ja hän tajuaa sitä, tätä tuota ja bla bla bla, mutta ne kaikki lupaukset ja puheet vaipuu Kankkulan kaivoon siinä vaiheessa, kun tulee haastava jakso. Ja haastavassa jaksossa mies elelee siellä, että kaikki on naisen vika. Niin, joo, tää on tosi iso oppikoulu kyllä hänelle ollut toi löytää se arvostus ja kunnioitus naista kohtaan ylipäätänsä. Niin piti tästä sanoa, korostaa sitä, että kun meillä naisilla on tämä voima, että me niin pystytään ylläpitämään tai vähän niin hallitsemaan sitä, että onko miehissä se voima. Mutta siis tämä on, niin kuin mä sanoin, tuo on vähän väärä sana tuo hallita, kun tässä ei ole tarkoitus, että jompikumpi osapuoli hallitsee yhtään ketään, kun on tarkoitus löytää se yhteinen sävel. Silloin kun mullakin on ollut ne vahvimmat, kukoistavimmat olot, joka sitten niin sanotusti tarttuu tuonne Exäänkin ja hänkin pääsee silloin niihin kaikista korkeampiin, niin minä olen myös tarvinnut niihin kaikista kukoistavimpiin oloihin sen yhteyden maskuliiniin. Eli minäkin kukoistan silloin niissä parhaimmissa, kun on se telepaattinen yhteys sinne maskuliiniin, eli silloin kun on tämä feminiini ja maskuliinin energiat on yhdistynyt, nimenomaan sitä valon kautta yhdistynyt, siellä se ei ole varjoyhdistelmä, vaan se on todellakin valoyhdistelmä. Niin silloin tehdään ne taijat ja ihmeet ja huikeimmat tapahtumat, mitä olen omilla videoillani selitellyt. Eli minäkin siis aina tarvin se kaikista vahvimpaa, se maskuliini. Mutta silloin kun sitten sitä maskuliinipuolta ei ole voimissaan, niin kuin nyt tämän vuoden puolella on todella paljon ollut kyllä ongelmana tämä, että tuo maskuliinienergia ei kukoista, se maskuliinit ovat vaipuneet sinne ekolandiaan tosi vahvasti. Niin mä en ole itsekään päässyt niin kukoistamaan parhaimpiinsa, vaikka mulla on siis jotain esimerkkejä. Viimeksi on sieltä kesäkuuta varmaan se esimerkki ollut, kun hetken aikaan olen saanut nauttia niistä taivaallisista. Niin eli on vähän ollut tämänkin vuoden puolella, plus se alkuvuosi, jolloin oli se kaikista huikein juttu, että Exällä niin kävi se röntgenkatse. Mutta siihen tarvittiin se, että minä ensin kukoistin ja kukkiin niin loisteliaasti, että huha hei. Niin kumminkin, niin siis mies ei kykene siis ylläpitämään näitä puolia, jos ei se pysty arvostamaan naista. Että mieheltä niin häviää ne kyvyt. Että nainen on se, mihin se miehen pitää niin keskittyä, että pitää naisesta huolta, että se naisen energia kukoistaa, niin se mies voimaantuu ja kukoistaa. Niin kuin esimerkiksi tämä seksuaalinen energia, mikä myös on niin aivan ihan toisissa sfääreistä ja huipussaan miehessä vain silloin, kun se kykenee ensin arvostamaan sitä naista. Ei niin, että se nainen on itsestäänselvyys, jonka pitää ylläpitää miehen seksuaalista puolta jotenkin, just niin kuin mä puhuin tuosta, että roolit on väärinpäin. Ei niin, että se on joku automaatio ja itsestäänselvyys miehelle, vaan mies ensin arvostaa naista, niin se nainen pääsee kukkiin. Ja sitten se mieskin pystyy olemaan siinä käsittämättömän voimallisessa seksuaalienergiaolossa. Ja koska se seksuaalinen energia tosissaan on se elämän energia, niin sen kautta nimenomaan sitten energeettisesti tehdään niitä aika jänniä tapahtumia. Tämmöisiä asioita. Ja sitten toi, että nyt tämäkin esimerkki, mikä tässä nyt tässä viime viikkoina ollut tämä Exen kanssa ollut sotku, niin tässäkin, että sitten kun minä vaan heräsin tähän ongelmaan, niin sen jälkeen mä oon pystynyt rupeaa puuttumaan energeettisesti tähän asiaan. Eli kun Exä oli kuukausikaupalla siellä synkässä unessa, jossa hän teki niitä tekojaan siellä pimennossa, ikäviä tekoja, niin se sai jatkua niin kauan, kunnes minä heräsin. Et sitten kun minä heräsin, niin sitten alkaa tapahtua sitä energian muuntamista. Eli minä naisena, voimallisena naisena, pystyn puuttumaan siihen, mitä sille miehelle tapahtuu. Jotta se mies ei jatkaisi sitä niin kuin pahoja tekojaan, niin naisella on valta puuttua siihen. Naisella on voima puuttua siihen. Että tämä on niin kuin sellainen, mihin
yritän syöttää niin kuin naisille, että miten käsittämätön voima sinussa on, kun me saadaan miesten, niin kuin mietipä, että siellä on ikävästi toimivia miehiä, on kontrollihaluisia, seksihulluja, väkivaltaisia, mikä tahansa tämmöinen ikävä puoli miehessä. Meillä naisilla on voima muuttaa sitä energiaa. Meillä naisilla on valta vaikuttaa siihen mieheen. Eli niin kuin tässä Exen tapauksessa, että kun siellä hänen varjoissaan hän oli koko ajan toiminut ikävästi mua kohti ja aiheuttanut mulle haittaa. Mutta sitten kun minä heräsin siihen, se tarvitaan se, että mun pitää herätä siihen ongelmaan. Niin sitten mä oon kyennyt puuttumaan siihen, että hänen energiansa saatiin muutettua sillä tavalla, että hän 8 kuukauden taudin jälkeen alkoi maksaa laskuja. Se oli minun ansiota. Tämän naisen voima ja kyky vaikuttaa energiaan, niin saatiin tämä muutos liikkeelle. Ja tämä on edelleen niin kuin todellakin siis tämmöinen pitkäkestoinen tämä homma, koska esimerkiksi nytkin mä oon siis kaikilla tavalla hänestä halunnut koko ajan olla erossa. Mulla on todella selkeästi sisällä semmoinen valtava vastenmielisyys häntä kohtaan. Ja mä oon käsitellyt näitä olotiloja, mulla on noussut erilaisia olotiloja ja sitten niin kuin esimerkiksi on ollut todella niin kuin kivulias, surullinen olo siitä, että mitä kaikkea pahaa jaksaa on mulle tehnyt. Et miten niin kuin vieläkin, mä oon 26 vuotta hänet tuntenut ja vielä tänä päivänäkin hän ei ole päässyt eroon noista kyseisistä ongelmista, vaan hän on aina vaan aiheuttamassa mulle pahaa, kun hän ei osaa käsitellä omaa pahaa oloaan, vaan hän aina sen suuntaa minun. Niin sitten mä oon edelleen tässä jatkuu tämä prosessi ja tämä energian muuntaminen, että tämä ei ole napshommaa. Ja en tiedä mitä kaikkea tässä on vielä tulossa ja näin, mutta mä vaan tänään tunnistin justiin ton, että kun hän ei vieläkään omatunto. Se hänen omatuntonsa ei ole vielä herännyt. Eli se, että saataisiin se omatunto sieltä herättyä auki, niin selkeästikin vaatii kyllä hommaa. Mutta kumminkin, että tämä on lähtenyt liikkeelle, tähän asiaan puuttuminen sillä lailla, että no nyt on saatu ainakin vähän jotakin laskuja maksaa, että tämä ei ole vaan kankkulan kaivoon me tuokin homma koko ajan. Niin se on tätä naisvoimaa. Että sekin, että kun ajatellaan vaikka sitä, että kun naiset vaikka pelkää miehen väkivaltaisuutta, miehellä on se voima, kun mies on vaikka fyysisesti vahvempi ja mistä pitää pelätä ja kaikkea. Mutta meillä naisilla on energeettisesti valta vaikuttaa siihen. Muuttaa sitä energiaa. Että silloin kun mies rupeaa hankalaksi naiselle, vaikka kostonhimoiseksi jotakin tämmöistä, niin naisella on energeettisesti mahdollisuus vaikuttaa siihen. Kunhan naiset vaan löytää tämä oma voimansa. Siihen tarvitaan nimenomaan sitä, että nainen tajuaa seksuaalienergiansa arvon ja lopettaa sen kaikenlaisen epätoivoisen jahtaamisen ja sen helposti miehille saatavilla olemisen ja rupeaa arvostamaan sitä elämän energiaansa ja olemaan tosi tarkka, kehen koskee, niin sitä kautta nainen kasvattaa sitä energeettistä voimaansa, jolla se rupeaa vaikuttamaan siihen mieheen energeettisesti. Ja näin ollen, eli siis todellisuudessa nainen on siis voimallisempi kuin mies. Että kun se fyysisessä todellisuudessa on se harhakäsitys, että mies on voimallisempi, koska se on niin kuin fyysisesti pelkästään jo niin kuin voimallisempi. Mutta kun energiana mies ei ole voimallisempi kuin nainen. Naisella on tämä puoli hallussa. Ja vaikka se synkkässä energiassa oleva mies, niin sekin on energeettinen voima. Minä olen niitä energeettisiä voimia vastaan taisteluja, niistä täällä myös puhunut. Ja sekin on todellakin niin kuin voima, joka pyrkii ottamaan haltuun. Mutta kun se negatiivisen energian voima, se ei ole niin suuri kuin valon puolen voima. Että jos vaan niin itse pysyy siellä valon puolella niistä haasteista huolimatta, niin se on aina voimakkaampi. Niin, tää on niinku aika helkati iso asia saada naisten tajuntaan tämä voima, että meidän ei oikeasti tarvitse pelätä niitä miehiä ja heidän uhkailujaan, kun heillä se eko herää ja viha herää ja tämmöiset niinku, ne synkkyydet, mitkä on siellä piilossa mahdollisesti pysynyt kauan, niin naisilla on voima vaikuttaa siihen. Sitä mä vaan hoidan ja toistan mahdollisimman paljon, mutta siihen tarvitaan tämä, että naiset ihan tosissaan herää sen oman seksuaalienergiansa arvoon ja rupeaa pitämään sitä itsellään ja säilymään itsellään. Mahdollisimman tarkkaa. Tosi tarkkaa saa olla. Mutta tämä on se naisen kyky vaikuttaa siihen todellisuuteen, että siellä energiamaailman kautta, siksi mä myös korostan niin naisten suuntaan niin sitä, että pitää osata olla myös yksin, enemmän siellä rauhassa, ei olla riippuvaisia toisista, ei olla koko ajan niin sen ulkomaailmaan kiinnittämässä huomiota, bla bla, vaan sitä sisäänpäin kääntymistä,
vetäytymistä niin kuin tarvitaan enemmän, että se pääsee se nainen kasvattamaan sitä energiansa. Ja justiin se suojelu, itsensä suojelu on niin kuin äärimmäisen tärkeää. Niin sitten pystyt vaikuttamaan todellisuuteen omalla energiallasi ja saamaan tätä pahaa pois. Että mäkin taistelen niin kuin ajattelen, että mä jonkun niin eksän suuntaan herättelen tälleen panneen tiukasti niin kuin, rupeaa taas purroutua. Mutta se, että kun hän toimii julmasti ja sitten siellä yrittää tulla se viha ja kostonhalu ja kaikki, niin sitten mulla on kumminkin voima niin kuin tehdä, että hei, mä mies vaan herättelee sua niin kuin tuohon. Että väkisin niin kuin rupeaa joudut kohtaamaan itsensä. Mutta se, että et sinä nainen sillä omalla mielellä voi vaikuttaa siihen, että missä ajassa mikäkin tapahtuu, kun tämä menee jotenkin niin kuin energiamaailman sääntöjen mukaan. Ja sitähän mä oon täällä itsekin niin kuin ihmetellyt, että kun tänä vuonna on tosissaan ollut niin kuin tosi eri meininki, että jotenkin hitaasti tapahtuu asiat. Mutta sitten kumminkin, kun siellä sisällä täytyy olla se luotto siihen, että asiat kumminkin tapahtuu ja menee eteenpäin. Että mä vaan keskityn niin kuin tekemään oikein. Että vaikka niitä fyysisesti ei heti olisikaan niitä tuloksia nähtävillä, niin silti pitää olla itsellä se usko ja luotto, että asiat siitä huolimatta menee eteenpäin. Niin sitä on multa vaadittu nyt kyllä tänä vuonna tosi paljon, koska on mennyt niin erillä tavalla asiat kuin vaikkapa silloin viime vuonna, jolloin oli paljon nopeampaa tämä energia niin kuin vaikuttaminen, mutta toisaalta on tänäkin vuonna ollut niitä nopeita. Olen jotakin esimerkkejä antanut sillä, että samana päivänä mulla on joku, mikä esimerkki mä antoin tuolta syksyltäkin jonkun, että siihen liittyy jotenkin tuo mieheltä tullut himoenergia ja mitähän mä selittelin kaikkea siitä, niin sitten saman päivän aikana illalla eksän suunnalla oli alkanut tapahtua jotain. Eli on ollut myös näitä esimerkkejä, missä on tosi nopeasti tullut se vaikutus niin kuin toiseen suuntaan, mutta sitten joku asia on ollut silleen, että herran aika venyy. On näitä tapahtunut molempiin suuntiin niin kuin aiemminkin, mutta jotenkin tänä vuonna on korostunut tämä, että nyt ei mene kyllä ihan samalla tavalla yhtä näppärästi kuin mitä aiemmin on pikkasen tottunut. Et sekin on tässä sydänpolulla ollessaan semmoinen aikamoinen haaste, kun asioita vaan tapahtuu erillä. Herran aika, miksi nämä ei mene nyt ollenkaan samalla kuin ne meni aiemmin? Ei voi niinku olla varma siitä, että no miten tämä asia nyt tulee menee. Mulla on aiemmin tämmöinen kokemus, mutta tuleeko se myöhemminkin olleen samalla tavalla vai muuttuuko joku tässä välissä ja nyt se ei mekään ollenkaan samalla. Siksi mä oon nykyään silleen vähän varovaisempi, että meneeköhän tää nyt silleen, miten niin kuin mulla on aiemmat kokemukset ollut. No se ei välttämättä menekään silleen. Mä vaan tein jonkun olettamuksen, että se ehkä menisi näin. Joo, tää naisten voimahan on siis vaan jotain ihan uskomatonta. Ja ajattelen miten pimeän osa naiset tästä on. Ja sitten jotenkin naiset vaan keskittyy siihen, että miehet tykkää musta ja mä oon seksikäs niiden silmissä ja kaikki tämmöistä tosi ala-arvosta. Siis sillä että nainen ei vaan tajua arvoonsa silloin, kun se pläräilee tolla tasolla. Ja miesten ekolle se on aivan mahtava juttu sitten. Ja miehet pysyy sillä vallassa, mutta sitten kun naiset löytääkin tämän kyseisen energeettisen voiman itsestään, niin siinä on miehet kusisukassa. Nimenomaan miesten eko on kusisukassa. Ja sitten se vähän niin kuin pakottaa miehiä enemmän sinne sydämen ääreen. Ja sitten se kelkka kääntyykin sillä lailla, että miesten pitää ruveta pelkäämään naisia. Tämä on taas väärin sanottu näin. Joo, mutta siis kumminkin, että paremminkin sillä, että rupeaa kunnioittaa ja arvostaa sitä naisen voimaa, että mieskin rupeaa ymmärtämään, että mikä se naisen voima on. Silloin voima vaikuttaa sinuun ja sinun todellisuuteen, sinun omaan energiaan, kun nainen kykenee muuntamaan sen energian tällä tavalla. Niin nyt nykyään, kun se tilanne on vaan se, että kun mies kuvittelee olevansa vahvempi kuin nainen ja ei se ole mitään huolta, ja sitten, että miten naisia kohdellaan ja miehet on älykkäämpiä ja vahvempia ja kaikkea. Ja sitten kun naiset vaan herää tähän, niin oh my god, miehet on härissään kyllä sen jälkeen. Mutta sitä mä omalla osaltani yritän kyllä tehdä, että naiset saataisiin tajuamaan tämä energeettinen voima, mikä heillä on. Mutta niin kauan kun naisetkin on sokeutunut tähän vastapuolen kanavointiin ja sen väen kuunteluun ja sieltä tulee helpolla viestiä ja siellä tulee helpolla jotakin. Siis se on kaikki vaan helppoa. Et niin kauan kun naiset on hairahtunut tähän henkimaailman kuunteluun, ei he ole omassa voimassa. Ei he kuuntele sitä valopuolta, koska se valopuoli on sun sydämen kautta.
Se ei ole se henkimaailma siellä, joka laittelee viestiä ja jota sinä kanavoit, vaan se voima on sinussa, joka sun itse pitää avata itsestäsi. Mutta on kyllä niin paljon vielä tätä hairahtumista siihen valoväen kanavointiin, joka ei ole sitä valoväkeä. Ja tästä hairahduksesta myös pitää herätä pois, että ei palvella sitä väärää puolta. Mutta tämä keskiö kumminkin tässä nyt mun jutussa on ollut tämä seksuaalienergian arvostaminen ja sen pihtaaminen, säästäminen itsellä niin kuin mahdollisimman hyvin. Jätetään tämä jahkaaminen. Mulla on jäänyt jotenkin jahkaamiseksi vissiin, mutta ehkä mä ytimen nyt sain tähän. Heippa dei!